Wow. Wow. Elop ja me yhdessä pari vuotta hengailtiin. Meillä oli Symbian ja Megokin, mut päädyttiin Windowsiin. Uus Lumia sai kehuja, ei ollut hätääkään. Sitten Valmeri jostain ilmestyi ja sekoitti Elopin pään. Hei kaupa, Elop Nokia. Mä silmiäni usko en, miten Elop teki sen täydellisen takin käännöksen. Sivuosan Suomi jäi, kun Elop oli yllättäen täydellinen Troijan hevonen. Oh, Troijan hevonen. Oh, Troijan hevonen. Elop ja me sen jutun jälkeen tuskin tavataan. Ei hengaile enää Suomessa, se vaan lähti Amerikkaan. Varmaan parasta senkin puolesta, että pysyy kaukana, koska Suomessa saunan takana on tilaa varmana. Hei kaupa, Elop Nokia. Mä silmiäni usko en, miten Elop teki sen täydellisen takin käännöksen. Sivuosan Suomi jäi, kun Elop oli yllättäen täydellinen Troijan hevonen. Oh, Troijan hevonen. Oh, Troijan hevonen. 2 viikon jälkeen Elop Suomen unohtaa, tai viimeistään kuin bonuksensa lunastaa. Mä silmiäni usko en, miten Elop teki sen täydellisen takin käännöksen. Sivuosan Suomi jäi, kun Elop oli yllättäen